Isi, onpa likaista vettä. Niin, poikani. Se tulee Itämerestä. Et tiedäkään, kuinka paljon yhteiskuntamme saastuttaa vesiä ja pidentää kesiä. Isi, sinä olet niin viisas. Hei, anna vaan! Buutsit ja farmarit jalassa. Hyvää päivänjatkoa maailma. Hyvää päivänjatkoa maailma. Vietetään Halloweenia ja muita Amerikan juhlia. Stetsoni päässä. Ja huudetaan ihaa! Hyvää päivänjatkoa maailma. Hyvää päivänjatkoa maailma. Syödään hampurilaisia. Ja lihata. Ja kakista juodaan.
On vastuullakin enemmän ihmisarvoa. Sinut vähässä myös. Tervetuloa meille. Meillä on lomamatto. Sinne pääsee matkustamaan yksilöllä vaan. Eläkepäiväsoma saa itse kipeäksi, kun matkustaa silloin kun kuvittaa ja mihin vaan. Ainoa paha puoli on, jos tulee huono sää, sataa vaikka räntää, joutuu kääntämään maton 2 kertaa. Ja lentonopeus putoaa puoleen. Tervetuloa meille. Meillä on kristallipallo. Kun siihen katsoo, näkee kaikkia jännittävää ja kummallista. Telkkari ei oo mitään, kun voi seurata nappen elämää. Ei tarvitse laittaa lippia seinään vasten. Voi verran korttivideon vähän. Siinä tulee isällinen olotalo. Tervetuloa meille. Meillä on aikakone. Sillä onkin aika kiva matkustaa ajassa suuntaan tai toiseen. Jos näet jonkun kaupassa jotain harvinaista ja halvalla, niin nyt siinä on mahdollista hankkia. Voi mennä vaikka kurkkimaan tulevaakin, jos vaikka arveluttaa tai pelottaa. Tervetuloa meille.